Aksu, kauhu, Kimara, ja taas jatketaan, ja tänäänkin nostetaan sieltä meidän ekalta kaudelta jotain takaisin tähän, avaan vaan. Niin ja nostetaan joku elokuva takaisin tähän, mihin käydään, tai vähän uudestaan tutustumassa, jos ei sitä ekaa kautta ole kattonut. Ja tänään me mennään sellaiseen elokuvaan, mikä on mulle hyvin lähellä mun sydäntä. Se on mun ehkä suosikkielokuva. Niin kuin ainakin tästä kauhugenrestä on ehkä Halloween 1. Saattaa olla niin kuin 1 ja 2 siitä, niin ne saattaa olla mun kaikkien aikojen suosikkeja, mutta tää on niin kuin erittäin lähellä. Ja totta kai me puhutaan samaa ohjaaja by the way, että niin kuin wink wink. John Carpenterin The Thing. Siis elokuva, mikä perustuu vuoden 800 jotain, silloin kun vielä ei ollut filmiäkään keksitty. Elokuva on The Thing from Another World, eikö? Mustavalkoinen, missä joku kasvihirviö tulee jostain. Ja joka taas perustuu kirjaan nimeltä Who Goes There, mikä on niinku periaatteessa on sama tarina, mutta sitten John Carpenter tuli ja niinku oli silleen, että ai tää tarina, mä tykkään tästä tarinasta, tehdään siitä erittäin häiriintynyt. Ja hei, pieni fakta tähän väliin, kun puhuttiin tuota Carpenterin niin Halloweenista aikaisemmin, niin kun katsotte ensimmäistä Halloweenia, niin tämä 60-luvun The Thing on se elokuva, mikä näytetään siinä elokuvassa. Niin, The Thing from Another World. Niin, se pyörii siellä telkkarissa, se on ohjeltu. Mutta The Thing, siis jos te ette ole nähnyt The Thingiä, niin herra jumala, kattokaa The Thing. Tää on niinku... Miltä vuodelta tää on? Tää on... 82, ja se, niin. Ja se edellinenhän oli siis 51 eikä 60-luvulta, mutta sinne päin. No siis silloin 800, kun noitia poltettiin tehty suunnilleen. No siis silloin, kun niin paras kamera oli peruna. Niin, nimenomaan just silloin, kun perunalla kuvattiin, kun noitia poltettiin, just sieltä. Joka tapauksessa The Thing 82 vuodelta, siis huikee. Tässä on, siis pelkästään musiikin on tehnyt Ennio Morricone, se kuuluisa western-länkkäri säveltäjä, ja musiikki on kirjaimisesti dyn-dyn, dyn-dyn. Mutta se toimii todella hyvin, siis naisia elokuvassa on tasan koira, käsittääkseni, ja sitten se tietokoneen ääni, kaikki muut on miehiä. Kurt motherfucking Russell on pääosassa tietysti, ja tämä kertoo elokuvasta, Tämä elokuva kertoo porukasta, mitkä lähtee Antarktikselle, tai ne on siellä, ja ne on joku tutkimuslaitos siellä keskellä Antarktiksen jäätikköä, ja sitten ne löytää lentävän lautasen, mikä on tippunut sinne jäähän, tai norjalaiset on löytänyt, toinen norjalaisleiri on löytänyt sen, ja ne on kaivannut sen ylös, ja se mikä ikinä siellä aluksessa oli, on herännyt ja tappanut ne kaikki norjalaiset, ja sitten jotain rupeaa liikkuu niitten siellä omassa tukikohdassa, ja sitten se humanoidi on semmoinen, että se on organismi, mikä pystyy, se tappaa sut ja jäljittelee sut täydellisesti. Eli kukaan ei tiedä, kuka on ihminen ja kuka on humanoidi ja paranoija ja näin. Ja, ainut asia oikeastaan, mitä se pelkää, on tuli. Niin, tai kuum, niin tuli. Ja kuumuus. Niin, eli niillä on se klassinen, siis se on niinku legendaarinen kohtaus, se kun ne tekee veritestin, ottaa jokalta verinäytteen ja lämmittää kuumaa rautalankaa ja tökkää sinne vereen, jos se vaan sijahtaa, niin se on ok, mutta sitten se yhden tyypin vereen, kun ne tökkää sinne, se veri hyppää sieltä. Siis ne efektit, voi Jeesus Kristus, se tyyppi, joka teki nämä efektit, se sai hermoromahduksen tämän takia, se asui studiolla, kun se teki näitä. Meillä on kirjaimellisesti about 5 haskikoiraa mutaatioituu semmoiseksi helvetin torniksi, missä on lonkeroita ja kukkasuujuttuja ja muita, ja niin kuin Lovecraft olisi ylpeä. Ja meillä on tyyppi, mille annetaan niinku se sähköjuttu rintaan, että se sydäntä käynnistetään, niin se rintakehä aukeaa, missä on hampaat, ja se syö sen toisen jätkän kädet, jonka jälkeen se ruumiin pää irtoo, tippuu lattialle, kasvattaa hämähäkkiin jalat, sen silmät turpoo semmoisiin antennijuttuihin ja lähtee juokseen pitkin. Ja tää kaikki vuoden 82 käytännön efekteillä, ja se näyttää todella huikealta. Siis niinku... Siis tää on elokuva. Mä Aksolle kerron ennen kuin me lähdettiin tätä niin filmaamaan. Tämä on elokuva, joka niiden efektien takia niin pienenä, silloin kun vielä tarvittiin lastenvahtia. Niin, silloin vuonna 1873. 1700-luvulla mä oon luvassa. Joka tapauksessa. Silloin kun perunalla kuvattiin. Kuitenkin.
No siis silloin ei ollut perunoita keksitty. Mutta kuitenkin niin me tuli lapsen vahti. Mä olin nähnyt tämän elokuva. Mun piti näyttää tälle lapsen vahdille tämä elokuva ihan vain näiden efektien takia. Ja sitten meillä vaihtui lasten vahti. Niin. Ja se oli siihen aikaan normaalia, että niinku ton perhe on vähän outo. Niin. Siis The Thing, se, siis nää on huikeet. En nyt näyttäisi ehkä ihan niille perheen pienimmille tätä, mutta niin. Onhan tää käsittämättömän hyvä leffa. Siis niinku näyttely on loistavaa. Se pieni budjetti toimii sinänsä, että kun tässä joku kourallinen tyyppejä on jumissa Antarktiksen pienellä niinku siellä, että se kaikki raha on käytännössä tungettu efekteihin, mä veikkaisin. Ja Kurt Russell tosiaan pääosassa, erittäin loistava rooli. Ja sit niinku musiikki toimii niin minimaalinen kuin se onkin. Tää on tosi tunnelmallinen. Et niinku, tää on semmonen, että tää on vähän niinku Halloweenin kanssa, että mä yritän katsoa tän kerran vuodessa melkein. Et niinku, silloin kun lunta tulee ja tulee ensimmäiset kunnon pakkaset, niin tää on hyvä laittaa pyöriin ja vähän fiilistellä. Ja se miten The Thing loppuu. Se on loistava se loppu. Et niin. Jos et on tosiaan nähnyt ikinä The Thingiä, niin sä oot itelles palveluksen velkaa ja kato nimenomaan 82 John Carpenterin The Thing. Tää on ihan älyttömän hyvä. Et niin kun, mä en voi suositella tätä tarpeeksi. Ja sitten koska tehdään tää uudestaan, niin sitten on myös The Thing vuodelta 2011. Tässä oli se Elizabeth Olson, Marie Elizabeth Winston, joku se isosilmäinen tyttö. Niin pääosassa, huomatkaa, hämäävästi samanlaiset kannet. The Thing, kaksi eri elokuvaa, mutta yllättävän samanlaiset. Muistakaa, kun katsotte, jos ei sinä ole John Carpenter, välttäkää. Niin, tai kattokaa vuosiluku. Jos se on 2011, niin älkää ostako. Mulla on tää, ja tää on vieläkin muoveissa. Tää on sen verran hyvä. Tää on mulla hyllyssä, joo, mutta mä en ole koskaan ottanut edes muovea tästä pois. Lassi, meidän ystävämme, pikkupäissään osti tän joskus, koska niin kuin hän kuvitteli, että tämä on tämä jostain nettikaupasta. Ja oli hyvin tyytyväinen itseensä sen jälkeen, kun sai paketin kotiin ja pääsi katsomaan tätä. Että niin kuin. Mehän annettiin sellekin täysin niin tuntematta. Niin, me lahjoitettiin tää joskus jollain meidän videokuvausseikkailulla Tampereen suunnalla. Me oltiin siellä vaan niin kännäämässä. Oli meillä silti jotain videoita. Kuitenkin tää nyt lähtee käsistä. Niin me lahjoitettiin kuitenkin. Mutta mulla on tää vieläkin muoveissa ja oletettavasti mä en koskaan myös olekaan ota tätä pois muoveista, koska siis tämän pitäisi kertoa se tarina siitä norjalaisleiristä, mistä se mitkä löytää sen UFOn ja sulattaa sen humanoidin sieltä. Ja tää niinku tapahtuu periaatteessa ennen tätä John Carpenterin The Thingiä. Ongelma on siinä, että ensinnäkin ei. Ja toisekseen niinku tää tiimi, mikä teki tähän nämä efektit, ne oli ahertanut ja ahertanut vaikka kuinka kauan ja tehnyt käytännön efekteinä kaikki ne hirviöt ja efektit ja muut. Ja sitten studio tuli sille, ei, kyllä me laitetaan tietokoneella ne kaikki. Mä haluan hajottaa sua tähän, kun mä en muista, että ootko sä kuullut tästä, mutta 2020 niin oli tullut tämmönen tieto, että Thingistä on tulossa remake. Tästä Thingistä? Kyllä. Kauhukimaraa ohi, sammuta se kamera. Tää oli tässä vitu. Lopettakaa! Niinku, keksikää uutta, tehkää, niinku, voi jumalauta. Nyt niinku ihan helvetin vittu, niinku. Miks? Joo, The Thing, tää on remake, teoriassa kyllä, mutta niinku 2002, tehkää jotain uutta. Joka tapauksessa tämä The Thing. The Thing ei käyttäydy niinku The Thing tässä, koska tämän koko idea on se, että se yrittää muuttua ihmiseksi, pysyä huomaamattomana ja päästä pois sieltä Antarktikselta, että se pääsisi asutuskeskukseen ja leviää niin paljon ihmisiin kuin mahdollista. Tässä, välittömästi kun se on helikopterissa matkalla evakoitumaan pois sieltä paikalta, niin se päättää revetä ilmi tietokoneella tehdyksi lonkeromonsterihirviöksi ja puottaa sen koko helvetin helikopterin takaisin sinne vitun Antarktikselle. Miksi? Niin.
Lopussa ne löytää se UFOn. Jostain syystä se UFO on ollut toimintakunnossa koko ajan, muistaakseni. Mä kysyn, multa mä en ole nähnyt täällä elokuvaa. Miksei se koskaan lähtenyt vaan pois sillä UFOlla sieltä? Myös sitten niin kuin se loppuu siihen, että se nainen siellä on sillä silloin sellainen traktorijuttu, millä ne ajaa siellä lumen päällä. Ja sitten ne on vaan silleen, ai muuten, tiesitkö, että tossa niin kuin parisataa metriä tuohon suuntaan on amerikkalaisten leiri. Tai minkä ikinä leiri olikaan. Sieltä me saadaan apua. Sitten ne ajaa sinne ja se loppuu se elokuva. Ne. Miksei siitä leiristä ole mitään mainintaa tässä? Tässä ne nimenomaan sanoo, että se norjalaisleiri on ainut leiri, niin kuin tyyliin koko helvetin Antarktiksella. Kuulkaapas nyt. Kun te remakeaatte tai teette näitä niin kauhean suosittuja tämmösiä jatko-osaa, alkuosaa, remake, mitä ikinä. Kattokaa edes se alkuperäinen elokuva, mistä te yritätte näitä tehdä. Niinku... Ja luojan. Tähän jos se remake, mikä ikinä The Thing 2022, kun sä sanoit. 2020 ollaan sanottu, että olisi tulossa uusi remake. Mun silmä on teidän päällä nyt. Ja mä pidän... Jumalauta, jos se on paska tai kun se on. Niin. Mä en tiedä, mä Jussi editoi tähän ydinrajaus tai jotain. Niinku... Ai, by the way, päivityksenä tähän loppuun, tää ei oo enää liity The Thingiin millään tahansa hiljaa. Niin tota, Ghostbusters Afterlife ei vaikuta enää kauhean hyvältä. Että niinku, katotaan, me tehdään ehkä siitä jotain, mutta niin, tällä hetkellä miksi te teette Stranger Ghostbusters Thingsia. Ja sitten toinen, tää on itse asiassa positiivisempaan puoleen, jos jaksoit katsoa tämän videon tähän asti, niin kiitos. Menkää YouTubeen ja seuratkaa ja tsekatkaa sellainen kanava kuin The Merkins. Jos te olette kauhufaneja, niin se kanava kannattaa tsekata. Niillä on ihan loistavia parodia musiikkivideoita kauhuelokuvista ja näin. Mutta sen enempää, mulla palaa hermo, mulla katkee verisuoni näiden saatana remakeien kanssa kohta päästä. By the way, Hellraiserin remakeja odotessa. Mutta mä oon Aksu, toi on Jussi tuolla pimeydessä. Tää oli Kauhukimara tällä jaksolla ja ei mitään muuta kuin hyvää yötä.